No niin, moro kaikille. Perjantai ja lauantai välinen yö olisi nyt täällä meitsillä, kun mä tätä kuvailen. Ja just tuli SP ja komppi ja jotain muitakin pakkoja. Että tosiaan videon aiheena, että avataan nuo 17 pakkaa. Ja toivotaan parasta, pelätään pahinta. Mutta uusi eventti on tosiaan alkanut ja katsotaan vähän sitten mitä täällä on. Täällä on nyt tullut tää Rivals tosiaan, mikä Fifastakin tuttu. Eli aloita pelaamalla HUT Rivalsissa 5 sijoitusottelua, jotka määrittää. Joo. Ansaitse Rivals-pisteitä, kasvata palkintoasi. Okei, joo, eli tää on ihan... Joo, ja HUT-mestareiden pisteitä. Joo. Joo, eli tää on ihan sama systeemi kuin jos te tiedätte Fifassa on kans tämä, niin... Joo, tää on kyllä erittäin kiitollinen ja hyvä lisä tähän. Tätä mä oon oottanut itse henkilökohtaisesti varmaan 2-3 vuotta, että tää tulisi. Ja tää on hyvä vastapaino, ei tarvi koko ajan niinku squad battleja hakata ja näin. Mut joo, katsotaas mitäs täällä muuta. Eli tosiaan romuluiset taklaajat, alright, heavy hitters. Tossa nyt on Chris Cheliosta. Onko Jake Mazin, Darren McCarty, Stan Blades ja onko toi Tom Wilson? Joo. Alright. Ja sitten tossa on noita heavy hitters pelaaja, ai ai, Ed Belfour, legendaarinen. Kruunvali olisi todella kova. Kato Pop Roberttikin. Matthew Barnaby. Joo, Evander Kane, Tyler Myers, Victor Hedman, Matty Tkachuk. Kunnon Marty McSorley. Ai, okei. Selvä. Sitten tossa on Prime Timea, Barkovia, Rinnettä, Savardia, Shenniä. Sitten tosiaan, mitäs? Hanki Darren Bangeri. Aa, niin, joo, tuolla on ilmanen pakka ja noi pitää laittaa sitten kokoonpanoon seuraavassa kompissa. Sitten täällä on nämä tepit ja nämä. Ja Team of the Week. Ja joo. Sori, toi alku oli vähän sekava, mutta mennään nyt itse asiaan. Eli availlaan vähän pakkoja taas kerran. Eli tällä kertaa on taas noita hopeerolleja, sitten on premium-paketteja ja sitten on 3 megapakettia, 3 premium-pelaajapakettia, NHL-pelaajapakettia. Johtajien ultrapaketti. Näistä voi oikeasti odottaakin jotain. Mutta pitemmittä läpi näistä lähdetään avaamaan. Karlskronan paitaa. Ian McChosen. Logan Brown. Siinä taisi olla. Ei, oli täällä vielä Jacob Trouba ja Semyon Varlamov. Alright. Tosiaan pitää perehtyä itsekin vähän nyt tähän uuteen eventtiin ja tälleen, niin vähän paremmin. Et vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta tuo romuluista taklaajat. Mitä te olette mieltä? Laittakaa chattiin. Erik Brännström. Paul Kotter. Nolan Stevens. Matt Agostini. Kankaanperän Make. Toinen kultarare on Richard Drakel. Alright. Gemel Smith kolmas. Selvä. Ja ei ku uutta vain auki. Tää taas pleikkari käy jostain syystä tosi hitaalla. Voi olla, että kun kello on tosiaan puolen yön vasta vaihtunut, niin... Rinteen Pekka. Puoli yö on vasta vaihtunut, niin voi olla, että servot on taas tukos. Adam Earn. Tää on näköjään untradable. Okei. Selvä. Käypi hitaalla minun masina taas vaihteeksi. Mitäs? No, avataan noin hopeerollit. Viimeksi, jos ette ole vielä nähnyt, niin käykää ihmeessä katsoa edellinen pakettiavaus. Crospin poika pärähti sieltä näistä hopeeseteistä. Ensimmäinen oli ihan hutikuti. Toinen, Joel Lesperance. En tiedä miten lausutaan, Travis Sanheim. Okei. Okay. Ryan McDonagh, Anton Kubodin, Kudobin. Ei mitään järkevää. Toki setti kamaa pitää tehdä tuo
mestarisetti taas, kun saadaan hyvin näitä kultapelaajia kerättyä. Muutama kultakortti siellä on jo, että. Laurent Dauphin. Elvis Merzlikins. Ah, niin, onko tätä Latvian? Latvian ihme. 7-4 parhaat. Oi, oi. No, ei mitään. Jatketaan. Jaretti Nordi. Malcolm Syvään. Okei, noi ei tällä kertaa nyt mitään tarjolla. Otas vaikka toi johtajien ultra. Ultra-paketti, 6 kultapelaajaa vähintään siis. Marko Mülleri. Kore Drop. Stingin paita, Conor Carrick. Valtteri Filppula. Frederic Gaudreau. Anton Gustafsson, Philip McRae. Joo, aika hirveältä näyttää. David Backes, Namesnikov, Josh Teves ja Soppari. Olipas hirveä paketti tuo. Mut ei, täällä on parhaat jäljellä. 10 josta kaikki, 4. Otan nämä ensin ja sitten jätetään nuo megapakat viimeiseksi. Matias Ekholm, Anton Strålman, Maria Kempe, Jesse Tsitsikas, Vince Dunn, Janni Kourde, John McCarthy, Christian Folin, Kokki Miuvo, Gerbi Raichel. Ai ai. Ei mitään järkevää. Mutta vielä on toivoa. Niin kauan kuin pakettia, niin on toivoa. Se näemme. Sitten vaan seuraava. Uudestaan Raihel. Colton Hargrove. Tyler Waterspoon. Matt Nieto. Patrick Dwyer. Kevin Porter. Ross Colton. Rannon Antti. Johnny Hockey, 84. Ja John Spradan. No joo, tää oli sentään jo vähän eteenpäin. Johnny Hockey sieltä. Toki ei silläkään enää arvoa ole, kun ehkä 10 tonnin. Mitä sillä on? 10-12 tonnia. Mut joo, parempi kuin ei mitään. Braden Holtby. Sam Gagnier. Jari Tinordi. Ryan Chingle. Chris Weidman. Provorov. Justin Williams. Grenier. Nicolas Baptiste ja Jakob Silverberg. Ehkä mitä, meillä on Holtby ja Godreau parhaat nostot. Sitten NHL pelaaja paketti. 10 korttia, joista kaikki NHL kultapelaajia. 4 plus 80. Nyt EA, please. Anna jotain hyvää sieltä. Mark Stahl ei ole se. Eikä ole Snyderi. Ja sieltä Morgan Riley. Team of the Week, 85. Tää on mulle vähän, siis hyvä nosto, on tyytyväinen, mutta huono synergia. Tuo BL ei meitsillä ole käytös, mutta hyvän näköinen lappuhan tuo nopeutta 92. Kiihtyvyyttä, ketteryyttä. Ihan kivan näköinen lappu. Richard Drakel. Brendan Gallagher. Siinä taisi olla Dvorakki. Ei, William Carlson ja Jonathan Drouin. Okei. Elikkä 85 Rylin poika sieltä. No joo, ei huono. Sitten, nämä mikä antoi viimeksi Scott Niedermayerin. Täältä voisi antaa nyt jonkun ton Romulus Takla ja Cheliosin tai Moussinin tai jonkun. Ai ai ai. Nyt, näihin on kovat odotukset. Let's go. Cooper Marady. Tää mun lausuminen on tosiaan sit ihan hirveetä, niinku mä oon sanonut. Jacob Sisrin. Pietre Angelo. Anders Lee. Kaapo Kakko, kyllä. Kaapo Kakko, vai miten se meni? Miten ne siellä rapakon toisella puolella sanoo? Taylor Journey.
Will Butcher, Ryan Reeves, Carl Storley, Jordan Cross, Trevor Lewis, Kyle Prociak, Ryan Pollock, Josh Healy, Samuel Girard, Hayden Fleury ja Braden Shen in prime time. All right. FP synergia. No joo. All right, all right. Elikkä parhaimmat on Team of the Week Morgan Riley ja prime time. No nyt mä unohdin se, vaikka mä äsken vaasin. Oliko se Horvatti? Ei kun Shani, Brady Shani, joo. Lukas Johansson. Hyvä muisti kyllä. Joe Whitney. Matt Reed. Hargrow uudestaan. Kyle Turris. Ryan Jingle. Tori Mitchell. Ray Johansson. Matt Lorito. Jack Hughes. Brandon Tanev. Heavy hitteri. Mikä sellainen lappu tää on? Mä tosiaan kolikoille ja lähdin avaamaan tota, sai sen yhden kultakortin ja tää Tanevin poikohan sieltäkin pärähti ja näin. Joo, alright. No saapahan sitten jotkut hilut tosta. Dennis Malkin, Seth Griffith, Floridan Paito, hopea pelaaja, Jack Patterson ja Reeter, JT Milleri, Svechnikovi. Nää loput skipillä. No joo, no toinen Johnny Hoki. Okei. Ei huono, kyllähän kun noita kerää tarpeeksi, niin saa noista nyt jotkut hilut. Ei nyt oo ihan tarvinnut tyhjin käsin tässäkään pakettiavauksessa jäädä. Mutta viimeinen paketti, viimeinen pakka tosiaan. Nyt EA, vielä hemmottele jollain huikealla. Please, vielä kerran bojat. Brett Peske, Scott Wilson, sopparia, sopparia, Sonny Kabateja, tuuletus, Brendan Dillon, Roya Ellis, Sean Monahan, Coloradon paita, Felix Girard, Tobias Reader, Rocco Grimaldi, Kiefer Sherwood, Phil Kessel, Big Mac, Ben Thomas, Patrick Eve, Sam Ryan, ai näitä 80 ei varmaan hirveästi ole enää, Adam Godet, Wade Megan, Scott Wedgwood, Mike Blunden, Kostolek, ai Edler, Nico Hischier ja alright, viimeinen oli taas sit ihan fucked up. Mutta joo, eipä tässä sen kummempaa. Meitsi kiittää ja kuittaa, että tällä kertaa ihan niin isoja kaloja napsunut, mutta sieltä täältä hyviä pelaajia. Morgan Riley, Team of the Week ja Bryden Shenin Primetime ja pari Johnny Hokia. Ihan ok. Mutta ei mitään, jos et ole vielä tykännyt, niin pistäkää ihmeessä hei tykkäys videolle. Pistäkää kommenttikenttää, laittakaa ihan mitä vaan palautetta. Jos olette uusia, laittakaa kanavatilaukseen ja näin. Mutta ei mitään, se olisi ensi video. Ensi videoon se olisi moro.